Lähdetään liikkeelle nyt tämmöisestä ihan yksinkertaisesta periaatteesta, että puhutaan nyt vaikka ensin massasta. Miten massalaskenta toimii, kun meillä on geneljällä flow? Niin ihan yksinkertaisesti tässä on semmoinen työjako, että G4:ssä tehdään mallinnustyötä, syntyy solidi ja syntyy tieto tilavuudesta. Ja flow-puolella taas hoidetaan se, että mikä se on se materiaalin tiheys. No, kaikki tietää, että massa on tiheys kertaa tilavuus, niin sieltä saadaan massa. Poikkeuksia on, ja lähdetään liikkeelle tämmöisestä asiasta, että mä teen ihan yksinkertaisen kuution mallinnon tänne G4:ään, ja annetaan sille semmoiset mitat, että meillä on mahdollisimman helppo tarkistella näitä massoja. Eli annetaan tälle tämmöinen nimi kuin Särmiö XY, vaikka näin. Ja sitten mä lisään tänne halkeismuodon, joka olisi suorakulmio. Ja nyt mä annan sille semmoiset mitat kuin 1000 × 1000 × 500, eli puoli kuutio. OK, ja tuodaan piirteenä ja laitetaan se tuohon noin. Sen jälkeen tallennetaan ja katsotaan, mitä meillä flowhun tuli. Nythän meillä oikeastaan, vaikka äsken sanoin, että G4 tuottaa tilavuuden ja flow tuottaa tiheyden, mutta nyt on tehty homma mahdollisimman yksinkertaisesti. Me ei ole tehty mitään muuta kuin solidimalli tänne, joka on puoli kuutiota. Katsotaan, mitä flowssa on. Avataan täältä tämä flow-nimike. Meidän täytyy tämä tietenkin palauttaa vielä ensin. Palautettu. Ja nyt katsotaan, mitä tänne tuli. Tänne tuli painoksi 3925. Eli me saatiin tässä painoksi semmoinen, että tälle tilavuudelle puoli kuutiota saatiin teräksen paino. Mistä tämä johtuu? Tämä johtuu siitä, että kun täällä ei ole flow-puolella mitään määritelty, niin silloin ohjelma käyttää tätä G4:n oletuspainoa, joka on täällä järjestelmäasetukset, koneen suunnittelu, eli tuo. Ja tuosta kun laskee puolet, niin se on just se 3000, mitä se nyt olikaan, 3925. No sitten tehdään sillä lailla, että muutetaan tätä. Laitetaan tänne vaikka 2400. Näin. Ja sitten aukaistaan se äskeinen särmiö tästä. Ja tallennetaan ja kurkataan sitä flowsta. No sinne tulikin nyt jo, että 1200. Eli edelleen käytetään sitä G4:n oletustiheyttä. Homma toimii. Näinkin helpolla päästään, jos halutaan käyttää vain yhtä tiheyttä. Mutta tämähän ei ole todellisuutta, että totta kai meillä on sitten erilaisia vaihtoehtoja täällä. Nyt tehdään sillä tavalla, että mä muutan tämän nimikkeen kortille suoraan tuohon tuon tiheyden. Mä en väitä, että tämä on paras mahdollinen tapa määritellä sitä tiheyttä. Meillähän suositus on se, että me annetaan tänne nimikkeelle materiaalitieto, materiaalinimike erikseen, jolloin se materiaalinimike tulisi tänne rakenteen puolelle ja siellä sitten sitä kautta saadaan se tiheys. Mutta on toki tapauksia, että esimerkiksi yrityksellä on pelkästään suunnittelu ja alihankintavalmistuksesta hankitaan kaikki materiaalit ja osat työstetään siellä alihankkeella, niin silloin ei ole edes tarpeen tämmöisiä
materiaalinimikkeitä ylläpitää täällä Flowssa, niin sellaisiin tapauksiin voisi olla kätevää, että me laitettaisiin suoraan tähän itse nimikkeelle se tiheys. Me laitetaan tuohon sitten vaikka 1000 tiheydeksi. Ja itse asiassa mä teen niin, että mä vielä suljen tämän ja teen sitten nämä muutokset tänne flowhun erikseen. Eli tuonne tiheyteen laitetaan se 1000. Näin. Ja nyt mä taas aukaisen sen saman särmiön muokattavaksi ja tallennan. No tänne tuli nyt 500. Ja nyt me ollaan menty yksi steppi eteenpäin, ei käytetä enää G4-oletustiheyttä, vaan me ollaan tähän nimikkeeseen laitettu tämä tiheys. Ja me saatiin tähän nyt ihan oikeasti puolet tuosta, eli se 500. No siinä on yksi tapa. Sitten tehdään se vielä ikään kuin oikein, eli määritellään tälle nimikkeelle ihan oikea materiaalitieto. Ja toihin me voidaan sitten tietenkin ottaa tuosta pois, se on turha nyt sitten tästä eteenpäin. Pannaan toi vielä talteen. Palautetaan. Ja täällä sitten, toi ei tietenkään mennyt vielä talteen, mutta tyhjässä nyt. No niin, sitten avataan vielä kerran sama malli. Ja nyt me tuodaan tälle sitten materiaalinimike, eli vielä browserilla tuosta lähdetään hakemaan jotain materiaalia. Otetaan täältä nyt sitten alumiinit. Levyt ja alumiinilevy. Eihän tämmöistä möhkälettä saada millään tämmöisestä levystä aikaiseksi, mutta otetaan sitä nyt kuitenkin tuommoinen 6-millinen alumiini. Ja tuonne vilahti teksti, että materiaali asetettu. Tallennetaan ja kurkataan selaimesta, mitä tuli. No sinne tuli nyt sitten tämä alumiini tänne näin. Mutta painona on 1375. Tämä lienee oikein, jos katsotaan tämän alumiinilevyn tiheyttä. Täällä on nyt sitten se tiheys, eli 2750. Ja toi pitäisi olla nyt sitten puolet siitä. Ja palautetaan vielä. Siellä on nyt sitten toi paino laitettu. Siinä oli yksi tapa hoitaa asiaa, tai oikeastaan aika montakin tapaa tässä osamallissa. Ja sen jälkeen voitaisiin mennä kokoonpanomallin puolelle. Mä teen nyt uuden kokoonpanomallin tänne. Mä teen sen nyt sitten tämmöisellä levykappaleilla. Nimeksi levyt XY. Ja mä lähden hakemaan sinne nyt kaksi levyä. Eli tämä on nyt tekniikka, mikä toimii tällä kokoonpanolla. Eli lähden täältä hakemaan teräslevyjä. Otetaan täältä yksi alumiinilevy, vaikka samaa, tai otetaan vaikka tuollainen 4-millinen vaihteeksi. Ja nyt kun ollaan kokoonpanossa, haetaan materiaalia, niin täältähän aktivoituu tämä toiminto, millä voidaan sitten antaa eri tavoilla näitä mittoja tälle levykappaleelle. Mä valkkaan nyt tuossa toi antamalla leveys ja korkeus. Ja siellä on nyt sitten 1000 ja 500, niin laitetaan sinne yksinkertaisuuden vuoksi vaikka 1000 kertaa 1000. Tällainen levyn kappale ja se olisi alumiini. Ja sitten seuraavaksi haetaan sitä hapon kestävää.
tuolta haponkestävää teräslevyä ja vaikka 1 millistä sille leveys ja korkeus. Ja laitetaan siihen vaikka 2000 L-ksi ja K-arvoksi 1000. No niin, siinä olisi nyt sitten 2 levyä. Sitten laitetaan talteen ja katsotaan, miltä näyttää selaimessa. No, täällä näyttäisi olevan nyt painot ja mittatiedot kunnossa. Eli 1000 × 1000 oli tuo alumiinilevy ja 2000 × 1000 toi hapon kestävä. Ja alumiinilevy on nyt sen verran vahvaa, että sieltä tuli tuo 11 kiloa painoksi näköjään. Mutta ilmeisesti meni oikein, jos katsotaan täältä näitä tiheyksiä. Tuolla on se on muuten käyttänyt varmaan, täällä ei ole tiheyttä, niin se on käyttänyt tällä nyt ilmeisesti sitä G4 oletustiheyttä ja alumiinilevyssä siellä on tiheys määritelty. Joo. Lopputulos on todennäköisesti ihan oikein. No sitten tämä mittatieto, eli täällä on 1000 × 1000 ja 2000 × 1000, niin miten tämä sitten muodostuu? No ensinnäkin, nyt jos katsotaan täältä tuon osan mittataulukkoa, mitä tänne tuli, niin huomaa, että täällä on K on 1000 ja L on 2000. Ja eli 2000 on toi L, 2000 × 1000. Niin nyt tämän hapon kestävän teräslevyn täällä mallissa on toi mitan kaava L × K × T. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että tuossa muodossa me saadaan tämän päänimikkeen rakenteeseen toi L × K × T. Ja jos katsotaan vielä tämä teräslevyn mittatieto, niin tuosta nimikkeeltä, äskenhän me katsottiin tätä mallista. Mallissa on tuo mitan kaava, joka määrittelee, mitä sinne nimikkeen rakenneriville tulee. Ja täällä itse nimikkeen kortilla, täällä otetaan kantaa sitten siihen, että mitä nämä parametrin arvot on. No täällä kerrotaan, että tuo T on 1, koska tämä on 1 millistä levyä, niin se on niin kuin fiksattu. Mutta tämä L ja K on vielä muuttuvia, koska kukaan ei voi tietää tästä levystä, että kun suunnittelee sen tuonne malliin, että minkä mittainen se L ja minkä mittainen se K on. Ne fiksautuu vasta siinä vaiheessa, kun se levy tuodaan tänne 3D-kokoonpanoon. Ja T ei voi muuttua, koska se on tähän, tämä on 1 millinen levy, niin se on aina se 1 milli. No sitten toi menekkitieto. Nythän tässä tulee menekki kiloissa. Entäs sitten, jos me haluttaisikin se menekki vaikka 4 metreissä tai millimetreissä? Silloin meidän pitäisi käydä muuttamassa täällä menekkikaavaa. Täällä on määritelty, että jos tämä nimike on kilomääräinen, niin laskentakaava on tämä. L × K × T ja jokainen kertaa 0,001, eli päästään kiloihin annetun tiheyden perusteella. Ja sitten taas, jos tämä materiaalinimike on 4 metrin määräinen, niin silloin me käytetään tämmöistä kaavaa. No, katsotaan tästä nyt sitten tämä yksikkö. Täällähän nyt on kilo. No, mä voisin vaihtaa tämän yksikön, että se olisikin sitten vaikka 4 metriä. Niin silloin me saataisiin tämän kaavan perusteella 4 metreissä se menekki. No, tehdäänpäs niin.
Mä muutan tätä nimikettä, varaan sen ja lainan tänne yksiköksi 4 metriä. Palautetaan. Nyt siellä on 4 metriä. Ja nyt täällä sitten laskenta käyttääkin tätä kaavaa. Katsotaan, kuinka homma onnistuu. Meneekö ihan tolla, että tallennetaan, en ole siitä nyt ihan varma. Katsotaan, kuinka käy. Kyllä se suoraan tänne tuli näköjään. Eli nyt saadaan tuo 4 metriä toi tämän teräslevyn menekki. No sitten jos joku haluaisi sen vaikka millimetreissä, niin miten se sitten tapahtuu, koska meillähän on nyt täällä levyaihio mallissa menekkikaava vaan kilomääräisille ja 4 metrimääräisille materiaalinimikkeille, mutta mähän voin lisätä tänne. Jos me halutaan millimetreinä, niin me muokataan tätä menekkikaavaa ja lisätään sinne millimetrit ja tietenkin otetaan tuo kerran tästä pois. Näin. Ja OK. Ja sitten me laitetaan tämä materiaali, että se onkin 4 millimetriä. Mutta kuinka ollakaan, meiltä puuttuu 4 millimetriä täältä. No, mennään nyt sitten määrittelemään, että meillä on myös semmoinenkin yksikkö olemassa kuin 4 millit, jota me nyt ei vielä voida tänne laittaa. Ja sehän löytyy täältä, mennään portaaliin, täältä vähän mutkan kautta attribute väljyys, ja tuonne voidaan sitten tuikata semmoinen uusi yksikkö kuin 4 millit. Tehdään yksiköille uusi yksikkö. Nyt meillä on uusi yksikkö olemassa. Ja nyt me saadaan tänne sitten MM2. Näin. Mennään takaisin tuonne levyt nimikkeelle. Tuonne pitäisi tulla sitten M2. Tämä lukuarvo nyt on vielä väärin, mutta koitetaan korjata se. Menisikö se tuolla pelkkä tallenna? Päivitetään. Ei mennyt vielä. Haetaan sinne sitten uudestaan. Se voi olla, että se vaatii tässä kohtaa levyn uudelleen asettamiseen, että tämmöisiä säätöjä ei voi tehdä tästä kesken kaiken. Palautuskaan todennäköisesti ei vielä resetoi tilannetta. Joo. Haetaan se levy uudestaan, avataan toi äskeinen levyt. Poistetaan toi ja uusi levykappale. Olihan se toi 1, 2, 4, 5, 3, 2. On toi, joo. Annetaan leveys ja korkeus. Vaikka samat mitä tuolla on 1000 ja tuossa 2000. Joo, nyt sinne tuli aika iso luku näköjään, tarvittiin jo 10 potenssia. No ei kovin käytännöllinen, mutta jos vaikka tuumissa haluttaisiin, niin tällä tavalla tämä nyt sitten voitaisiin toteuttaa. Painohan ei tietenkään muuttunut sitä mihinkään, ja L ja K on entisensä. Mutta menekki saatiin nyt 4 millimetreissä.